Oikein hyvää huomenta, iltapäivää, aamua kaikille sinne YouTubeen. Kyllä, nyt olisi pitkästä aikaa uutiskatsauksen vuoro, mutta ennen sitä mä haluan ehdottomasti sanoa, että mä en ole poliittinen ihminen, mua ei politiikka kiinnosta ja mä en siitä yleensä halua puhua, koska se johtaa lopulta siihen, että kaikki ovat toistensa kurkuissa. Joten se sanottuani mennään päivän uutiseen. Näin. EU Copyright Directive to turn Google into ghost town. Eli EU:ssa tällä hetkellä on meneillään tekijänoikeuslakien muutosvyöry. Ja ilmeisemmin uusi tekijänoikeuslaki on astumassa voimaan. Tai siis se on menossa läpi. Siitä nyt sitten tietenkin kestää jonkun aikaa, että se astuu niin sanotusti voimaan. Mutta siellä on erityisesti muutama tämmöinen artikla, jota Google nyt tällä hetkellä pelkää kovasti. Se on artikla 13. Ja artikla 13 sisältää semmoisen kohdan, että siinä asetetaan tämmöiset sisällönhallintapalvelut, kuten Googlen, YouTubet, Facebookit, näin, vastuuseen käyttäjien lisäämästä sisällöstä. Esimerkiksi jos joku lähettäisi sinne nytte YouTubeen ilman lupia, vaikka kokonaisen elokuvan, niin siitä joutuu YouTube vastuuseen tai Google. Ja sehän on älytöntä, mutta siis tähän ollaan menossa kovaa vauhtia, että YouTube joutuisi entistä kovemmin tekemään tarkistuksia ainakin eurooppalaisten käyttäjien sisältöön. Ja yleensähän se menee niin, että miten se on nyt mennyt YouTubessa, niin siellä kyllä on semmoiset automaattijärjestelmät, jotka tarkistaa, että onko tämä jonkun elokuvan tavallaan, että onko tämä jostain elokuvasta otettu, ja jos se tunnistaa sen, että se on otettu, että se on vaikka koko elokuva siellä, niin sitten se poistetaan sieltä kyllä. Mutta siinä määrässä, mitä uusia videoita lähetetään YouTubeen, niin se järjestelmä ei välttämättä pysyisi mukana, ja sieltä aina pääsisi niitä elokuvia sinne. Ja sitten kun se elokuva siellä on, niin YouTube on vastuussa siitä, se joutuu maksamaan tekijänoikeuskorvaukset, se joutuu mahdollisesti käymään sitten oikeudessa. Eli se on vastuullinen silloin tästä jonkun anonyymin käyttäjän lähettämästä elokuvan jakamisesta tai laittomasti elokuvan jakamisesta. Ja siitähän Google ei tykkää, eikä tykkää kyllä kukaan muukaan, minäkään. Mutta se ei vielä ole, tai se on yksi isoin juttu, mutta sitten on vielä semmoinen artikla kuin 11, jossa sitten taas puututaan siihen, että jos Googlen haku, vaikka Googlesta joku hakee uutisia, ja tämä on aika huippujuttu, hakee uutisia, jotain aihetta uutisista, niin Google ei voi oikeastaan näyttää sitä. Se ei voi näyttää sitä jutun kuvaa, se ei voi periaatteessa edes antaa linkkiä tähän alkuperäiseen uutiseen, ellei sitten Google suostu maksamaan tästä linkittämisestään tähän uutispalveluun, johon se on menossa se linkki. Aivan totta. EU haluaa, että Googlen kaltaiset jätit alkaa maksamaan Euroopan alueella toimivien niin sanotusti valtamedioiden sisällöstä. Ja siis tämä on mun mielestä aivan mahtava asia siinä mielessä, että mehän tiedetään hyvin se, että minkälaisesta uutisesta ja mihin suuntaan oikeastaan koko EU-hallintokoneisto nojaa tällä hetkellä. Se on hyvin sinne vasemmistolinjalle, ja valtamediahan Euroopan alueella on hyvin pitkälle vasemmistojohtoista. Eli siellä tulee vaan sitä yhdenkaltaista totuutta esiin. Ja
tällä hetkellä, jos EU on tosissaan sitä mieltä, että näitä uutisia ei enää voi hakutuloksissa näyttää ilman maksua, niin niitähän ei näytetä, ja silloinhan tämä vasemmistolainen uutismedia kärsii. Mitä siis myöskin EU ajaa vasemmistolaista linjaa monessakin asiassa poliittisessa ympäristössään? Ja nyt ne ampuu itseään nilkkaa sillä, että heidän ajamansa totuus jää unholaan, koska ihmiset ei pysty sitä enää hakemaan. Mä olen aivan varma, että Google ei ole valmis maksamaan siitä, että se voi linkittää juttuja toisille sivuille. Tässä niin kuin nähdään hyvin, että tässä on nyt joku laittanut tämmöisen esimerkin, jossa Googlen uutiset tulee näyttämään jos mennään siihen, että uutisia haetaan sieltä, niin tältä se sivusto sitten näyttää. Ja tämä on aivan mahtavaa. Tässä nyt nähdään, että tässä on aika paljon, tässä on Skycom ja BBC ja muuta vastaavaa tällaista valtamediaa esillä. Ja heidän sisältö ei näy. Ja eikö tämä aivan mahtava juttu? Siis tämähän on mahtava juttu ja EU nyt kuvittelee oikeasti, että tämä on se oikea, siis mun mielestä tämä on oikea linja, siis se on erinomaista, että tällaista uutismediaa ei enää, tai näitä uutismedioita ei enää näytetä, koska sehän on, se on sitä vasemmistolaista linjaa ja se on yleensä aika törkeäkin jopa se, että miten ne valehtelee niissä uutisissa ja jättää totuuksia kertomatta ja kääntää jutut joskus jopa päälaelleen ihan sen takia vaan, että voivat ajaa sitä omaa linjaansa. Ja jos tämä nyt menee tähän, että Googlessa, siis maailman suurimmassa hakukoneessa, ei voida niitä sisältöjä näyttää, niin me ollaan voiton puolella, me jotka uskotaan siihen totuuteen vielä. Että jos EU ei ilmeisesti ymmärrä, siis nythän on totta se, että Euroopan alueella ja Yhdysvalloissa niin ei valtamedia juurikaan enää arvosteta niin paljon kuin sitä arvostettiin aikaisemmin. Ja jos tämä menee tähän näin, niin ei kyllä arvosteta sitten kyllä jatkossakaan. Ja EU varmaan hakee tällä just sitä, että koska lehdet ei myy enää niin hyvin kuin voisi myydä, ja oikeastaan verkkosivuillekaan ei enää tule sisältöä, ja sitä kautta myöskään mainokset ei myy ja näin, niin ne hakee sitä, että no mitä jos otetaan Google, että se voisi vähän niin kuin kompensoida tätä hävikkiä sitten, ja eihän se niin tule käymään. EU pelaa nyt kovilla korteilla, mutta näyttää siltä, että sillä on vähän heikommat kortit, siis tämän artikla 11 kanssa kyllä. Et mä veikkaan, että jos jotain muutoksia tulee, niin se on varmaan, että tämä artikla 11 otetaan pois, mutta artikla 13 ei kyllä oteta. Et mä oon aika varma, että ne pitää siitä kiinni, vaikka se on se isoin puheenaihe. Joskus aikaisemminkin yritettiin tätä, että Google esimerkiksi, tämä oli silloin niin kuin pelkästään uutistoimistojen tai niin kuin lehdistön oma tämmöinen systeemi, että kun oli Google News-palvelu, esimerkiksi Suomessa, niin suomalaista sisältöä siihen palveluun ei saanut, koska suomalaiset lehdistöt ei suostunut lähteä sitten Googlen palveluun mukaan. Eli ne kielsi sen, että ei saa tulla, niin kuin, että ne ei halua omaa sisältöön sinne, koska epäiltiin sitä, että Google varastaa niiden artikkelit, ja kukaan ei enää kävi sitten näillä uutissivuilla, mutta sehän on päinvastaisin. Sehän näyttää pieniä linkkejä, tai pieniä otoksia siitä uutisesta, ja sitten se linkki menee niin kuin periaatteessa, kun sä painat siitä enemmän niin, tai jatkoon, niin se menee sitten sinne alkuperäiselle sivulle. Esimerkiksi Hesarin sivulle ja näin, mutta ne ei lähteneet siihen leikkiin mukaan. Se oli kova pala, ja nyt sitten tulisi tämä näin, että EU ajaa tällaista järjestelmää, että se ei ole edes mahdollista, jos ei sitten makseta. Niin nyt sitten nähdään se, että mitä tulee tapahtumaan. Mä niin toivoisin, että artikla 11 jää, koska silloin se tarkoittaa sitä, että tämä vasemmistolainen puppu, mitä nyt koko ajan pidetään totuutena tuolla valtamediassa, niin se jää sitten
pienemmälle katsojakunnalle, entistä pienemmälle katsojakunnalle, koska sitä niiden juttuja ja puppua ei sitten nähdä näissä isommissa hakukoneissa enää. Milloin tämä sitten astuu voimaan, jos se nyt astuu voimaan? Se on vielä käsittelyssä ja sitä käsitellään vielä jonkun aikaa, mutta mulla ei ole tässä nyt mitään tarkkoja päivämääriä tässä jutussa. Mutta itse asiassa Legislafais on januari 11 on antanut tämmöisen kyselysivun, johon tässä jutussa on nyt otettu niinku muutamia esimerkkejä, että kannattaa käydä katsomassa. Tätä juttu, tämä on siis Bleeping-computerista tämä juttu, ja tässä kerrotaan nyt siitä, että ihmiset ei missään nimessä halua, että toi artikla 13 tulisi voimaan, että siinä on justiin sitten tämä, että YouTube ynnä muut joutuisi niin kuin ihan järjettömiin toimenpiteisiin käyttäjiensä sisällöstä ja niiden niin kuin monitorointi. Et se ei ole niin kuin teknisesti edes mahdollista, koska se syöttö on niin kovaa koko ajan, tulee uutta tavaraa. Et niin kuin, kyllähän esimerkiksi YouTubessa niin ei siellä hirveän kauan pyöri laiton sisältö, tekijänoikeudella suojattu laiton sisältö. Et kyllä ne poistetaan heti, kun se tulee, niin kuin, jos ei se ole niistä alkuperäisistä, tai jos ei se ole jäänyt niin kuin näihin jo nykyisellään oleviin monitorointityökaluihin kiinni, niin kyllä sitten se aika äkkiä yhteisö kuitenkin liputtaa sen ja sitten se moderoidaan se sisältö pois sieltä. Et niin kuin, kyllä sen pitäisi riittää. Et se on mun mielestä ihan turhaa, että tässä kohtaa lähdetään niin kuin tavallaan koko internettiä ajamaan alas siinä mielessä, että kukaan ei enää niin kuin uskalla ottaakaan käyttäjiltä tietoa vastaan, vaan tekijänoikeusmafia pääsisi niin kuin jylläämään ihan täysillä. Niin se ei ole yhtään hyvä juttu. Mutta artikla 11, se on paras asia. Se on aivan huippujuttu, että ei enää valtamediaa Googleen. Se olisi aivan mahtava juttu. Ei mulla on nyt tässä sen kummampaa. Ajattelin tästä tehdä tämmöisen pienen mielipideuutiskatsauksen. Joo, ei mitään. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta, vai miten se meni. Täältä tähän.